Helsingissä 16. toukokuuta järjestetyssä valkoisten voiton paraatissa ei Matti Laurilaa nähty. No, hän on myöhemmin vähän harmitellut sitä asiaa ja todennut, että häntä ei sinne päästetty esimiesten näkemyksen vuoksi. Matti Laurila itse on todennut seuraavaa asiaa liittyen. Kun minä en nyt oikein ymmärtänyt antaa niille kaikkea sitä arvoa, minä nyt vähän sanoin, että minä en nyt tuosta ja tuosta hyökkää, ja minä säästän miehiä, ei mua sitten sinne Helsinkiin päästetä.